Tervetuloa tähän seurakunnan joulujuhlaan. Nyt eletään poikkeuksellista aikaa, koska meillä on korona-aika ja tämä joulujuhla tulee videon kautta. Mutta meillä on se hyvä sanoma Jeesus vauvasta. Jumalan poika syntyy tähän maailmaan Betlehemissä. Ja se, että miksi Jeesus syntyy tähän maailmaan, niin se tulee vastaus Raamatun alkulehdillä, koska Jumala loi ihmisen omaksi kuvakseen. Ja Jumala loi ihmisen, koska Jumala halusi rakkaudelleen kohteen. Ja ihan niin kuin mekin haluamme rakastaa ja olla rakastettuja, niin Jumala antoi oman poikansa tähän maailmaan, että joka hänen uskoo, ei hukkuisi, vaan olisi iankaikkinen elämä. Ja tämä tapahtui Betlehemissä. Ja se on meille sellainen ilon ja valon juhla, koska se liekki, uskon liekki, joka tähän liittyy, me uskomme tähän, niin se liekki kasvaa meidän sisällä ja se antaa meille valoa meidän elämään. Ja se antaa meille sellaista horjumatonta toivoa, mitä tämä maailman aika ei voi antaa. Ja tästä rakkaudesta ja tästä armon sanomasta me haluamme kiittää Jumalaa ja voimme nyt rukoilla. Kiitos taivaan Isä siitä, että annoit poikasi Jeesuksen tähän maailmaan. Ja kiitos siitä, että sä oot antanut meille sen uskon siemenen, että me saamme luottaa joka asiassa siihen Raamatun painettuun sanaan. Kiitos siitä, että siunaat tämän tilaisuuden ja siunaat kuulijat ja esiintyjät ja siunaat tänä joulun aikana koko Suomen kansaa. Aamen. Ja nyt seuraavaksi esiintyy lasten kerhon kuoro. Pastor, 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 Past
tämmöinen jouluaiheinen. Ja tässä on 10 kysymystä ja siellä on sulla varmaan valmiina jo 10 numeroa. Ja lähdetään niin, että mä kysyn kaikki nämä kysymykset ensin ja annan aikaa vastata. Ja katsotaan lopuksi oikeat vastaukset. Ja kysymys numero 1 kuuluu näin. Missä kaupungissa tapahtuu vuosittain televisioitava joulurauhan julistus? Kysymys numero 2. Suomessa syödään jouluna kinkkua. Mitä mahtavat italialaiset syödä? Paljon. Numero 3. Miten espanjalaiset lapset saavat joululahjansa? Pitkään ja hartaasti kirjoitetaan. Katsotaan mitä sieltä tulee. Ja numero 4. Mikä oli ammatiltaan joulupukin esikuva 200-300-luvulla elänyt Pyhä Nikolaus? Mikä oli ammatiltaan joulupukin esikuva 200-300-luvulla elänyt Pyhä Nikolaus? Ja en hyväksy vastaukseksi joulupukin. Numero 5. Mihin päivään suomalainen joulu virallisesti päättyy? Numero 6. Kuinka monta adventtisunnuntaita kuuluu adventtiaikaan? Seitsemän. Mistä maasta joulun suosikkikukka, joulutähti, on kotoisin? Kahdeksan. Kuinka monta kynttilää sytytetään laulussa? Nyt sytytämme kynttilän. Lasketaan ja käydään mielessä säkeistöjä ja mitä siellä mahtaa sanoa. 9. Mikä on vanhin tunnettu joululaulu Suomessa? Ja 10. Ensimmäisenä adventtina lauletaan Hoosianna Daavidin poika. Mitä Hoosianna tarkoittaa? Tulee oikein pitkä teologinen selostus tuolla Lassella. Ei paperi riitä. Onko noin suurin piirtein valmista? No nyt lähdetään katsomaan sitten vastauksia. Missä kaupungissa tapahtuu vuosittain televisioitava joulurauhan julistus? Mitä te olette vastanneet?
Onko jollain mulla joku muu vastaus kuin Turku? Ei ole kukaan aika tunnusta. Jos kirjoitit Turku, niin saat yhden pisteen. Ja kaksi. Suomessa syödään kinkkua, mutta mitä italialaiset syö? Kala, pasta. Ilmakuivattua kinkkua. Siellä syödään lohta. Aika yllättäen. No kolme. Mitenkä nämä espanjalaiset lapset saa joululahjat? Onko muita vaihtoehtoja? Kuusen alle yöllä varmaan tuo kunto. Kuusen alle? Kyllä siellä kuusi. No mulla on tänne pinjaatta. Mä en ole kyllä varmas ihan nyt siitä maasta. Mutta sanoisin, että se on pinjaatta iso lahja, mikä rikotaan. Se on paljon pikkulahjoja sisällä. Juhalla jotain? Härkä tuo. Aha, okei. Okay. No se on nämä kolme tietäjää, jotka tuo ne lahjat. Sitten oli neljä. Mikä oli ammatiltaan joulupukin esikuva, Pyhä Nikolaus? Puuset. Näin on puuset. Pappia veikkasin en muista. Pappi vai? Paimen. Mulla ei ollut mitään. Joo, mielenkiintoista. Se. Oikea vastaus on piispa. Nikolaus oli Myyrän piispa. Legendan mukaan hän antoi lahjoja köyhien perheiden lapsille. Eli siitä on lähtenyt tämä. Poimen on kato piispa. No kyllä, joo, poimen. Ihan, joo. No. Ja mihinkä asti, tai mihin joulu päättyy Suomessa? Mikä päivä on se? Mulla on loppiainen. Mulla on uutin päivä. Tapaan. Kyllä se loppiainen on. Sinne asti vielä juhlitaan. Alun perin nuutinpäivä oli loppiaisena. Sen tähden meillä on vielä edelleenkin olemassa se, että nuutinpäivänä vai loppiaisena. Mun on ennen ollut sama päivä, niin sen tähden myöskin sit nuutin tulee se paha nuutin pois sen viepi. Numero 6. Kuinka monta adventtisunnuntaita kuuluu adventtiaikaan? 3. 4. 4 on oikein. Ja sitten numero 7. Mistä maasta on joulutähti peräisin? Brasiliasta. Argentiinasta. Suomesta varmaan. No ei, mä en puhuta rasee kyllä ainakaan kanssa. Josta? Se on Meksikosta. Ai, läheltä liippas. Kyllä siellä tuli niitä ihan naapurimailta. Ja sitten kysymys numero 8. Kuinka monta kynttilää sytytetään laulussa? Nyt sytytämme kynttilää. Se on yksikkömuodossa, eli yksi. Neljä. Tuhansia. Kymmenen. Kuinka? Kymmenen. Yksi muodossa. No kyllä niitä on adventtien mukaan, niitä on 4. Tunnista vaan. Nyt sytytämme kynttilää, se liekin leima. Se on se. No sitten, numero 9. Mikä on vanhin tunnettu joululaulu Suomessa? Meillä häntä. Oi jouluyö. Jouluyö. Se on se musialaulu vai? Ahaa. Nyt ei tullut kyllä yhtään oikeeta. Se on tämä kuuluin laulu enkelten. Gloria in excelsis Deo. Se on kaikkein vanhin. Ensimmäiset maininnat tästä laulusta ovat joululta 129, jolloin se määrättiin laulettavaksi kristittyjen seurakunnissa jouluyönä. Eli se on niin kuin todella, se on sieltä ihan ensimmäiset vuosisadalta, ja en mä tiedä milloin se Suomeen on tullut. Mutta ilmeisesti se on nyt ihan ensimmäisiä, koska se on vanhin tunnettu joululaulu Suomessa myöskin. Sitten numero 10. Ensimmäisenä adventtina lauletaan hoosiannaa, mutta mitä se tarkoittaa? Korkein. Kunnia Jumalalle. Jumala tulee. Suunnattu onko hän, joka tulee. Jarno. Mulla on se herralle tulevuttelu. Eikö sun maranaa, että se... ai, kyllä nyt oli paha. Se tarkoittaa auta pelasta.
Ja se on tämmöinen lyhyt hebreankielinen rukous, mitä juutalaiset käytti yleisenä juhlahuutona ajanlaskun ajan alun aikoihin. No paljonko tuli pisteitä? 3. 3. 1. 3. 3 ja puoli, kun mulla oli tuo paimen, niin se on... Prasi, kyllä nyt täytyy pikkasen petrata ensi jouluun. Pientä joulutietoutta lisää, mutta kyllä tämä hyvin meni. 3 taisi olla aika yleinen. Onko hyviä palkintoja? No palkinnot saatte vaikka tuota kynttilä. Niinä päivinä keisari Augustus antoi käskyn, että koko valtakunta oli pantava verolle. Tämä verollepano oli ensimmäinen ja tapahtui Quiriniuksen ollessa Syyrian maaherrana. Kaikki menivät kirjoittautumaan veroluetteloon, kukin omaan kaupunkiinsa. Niin Joosefkin lähti Galileasta, Nasaretin kaupungista, ylös Juudeaan, Daavidin kaupunkiin, Betlehemiin, koska hän oli Daavidin huonetta ja sukua. Verollepanoa varten kihlattunsa Marian kanssa, joka oli raskaana. Heidän siellä ollessaan tuli Marian synnyttämisen aika, ja hän synnytti pojan esikoisensa. Hän kapaloi lapsen ja pani hänet seimeen, koska heillä ei ollut tilaa majatalossa. Sillä seudulla oli paimenia kedolla vartioimassa yöllä laumaansa. Yhtäkkiä heidän edessään seisoi Herran enkeli.
ja Herran kirkkaus loisti heidän ympärillään. He pelästyivät suunnattomasti. Mutta enkeli sanoi heille, älkää pelätkö. Minä ilmoitan teille hyvän sanoman suuresta ilosta, joka on tuleva kaikille kansalle. Teille on tänään Daavidin kaupungissa syntynyt vapahtaja, joka on Kristus, Herra. Ja tämä on teille merkkinä. Te löydätte lapsen, joka makaa kapaloituna seimessä. Yhtäkkiä oli enkelin kanssa suuri taivaallinen sotajoukko, joka ylisti Jumalaa sanoen. Kunnia Jumalalle korkeuksissa ja maan päällä rauha ihmisten kesken, joita kohtaan hänellä on hyvä tahto. Kun enkelit olivat menneet heidän luotaan taivaaseen, paimenet sanoivat toisilleen, menkää me nyt Betlehemiin katsomaan sitä, mikä on tapahtunut ja minkä Herra meille ilmoitti. He menivät kiireesti ja löysivät Marian ja Joosefin ja lapsen, joka makasi seimissä. Tämän nähtyään he ilmoittivat sen sanan, joka heille oli tästä lapsesta puhuttu. Kaikki, jotka sen kuulivat, ihmettelivät, mitä paimenet heille puhuivat. Mutta Maria kätki nämä sanat mieleensä ja mietti niitä sydämessään. Paimenet palasivat kiittäen ja ylistäen Jumalaa kaikesta, mitä olivat kuulleet ja nähneet, sillä kaikki oli niin kuin heille oli puhuttu. Tiesitkö, Maria, että poikasi kerran vetten päällä kulkee? Tiesitkö, Maria, että lapsemme hän pelastuksen sulkee? Syntyi tänne maailmaan hän tuomaan sanomaan. Tämä pienokainen rakkain myös sinut lunastaa. Tiesitkö, Maria, että sokeat hän valoon uuteen johtaa, kuinka kädellään hän tyynnyttää, kun myrsky tuuli kohtaa. Enkeleiden vaan hän meidän vuoksi jättää saa, kun sä lastas pientä hoivaat, niin hoivaat. Ja ei se oikeasti mustaa, mutta siltä se tuntuu. Ja tuntuu, että tämä koronatilanne on vaikuttanut myöskin sen, että tuntuu semmoiselta paljon pimeämmältä koko aika ja hankalalta. Eikä ilman valoja näe ulkonakaan iltapäivän jälkeen. Ja tuntuu siltä, että kaipaisi semmoista valoa jo sinne tunnelin päähän. Jesaja 9. luku ja ensimmäisestä jakeesta alkaen sanoo näin. Kansa, joka pimeydessä vaeltaa, näkee suuren valon. Niille, jotka asuvat kuoleman varjon maassa, loistaa kirkkaus. Sinä teet runsaaksi riemun, annat suuren ilon. He iloitsevat sinun edessäsi niin kuin elonkorjuun aikana iloitaan, niin kuin saaliinjaossa riemuitaan.
ikeen, joka painaa heidän hartioitaan, valjaat, jotka painavat olkapäitä, ja heidän käskiänsä sauvan sinä murskaat, niin kuin murskasit Midianin vallan, ja kaikki taistelukenttiä tallanneet saappaat, kaikki verentahrimat vaatteet poltetaan, ne joutuvat tulen ruuaksi. Sillä lapsi on syntynyt meille, poika on annettu meille. Hän kantaa valtaa harteillaan. Hänen nimensä on ihmeellinen neuvontuoja, väkevä Jumala, iankaikkinen isä, rauhan ruhtinas. Suuri on hänen valtansa, ja rauha on loputon Daavidin valtaistuimella ja hänen valtakunnassaan. Oikeus ja vanhurskaus on sen perustus ja tuki nyt ja aina. Tämän saa aikaan Herran Sebaotin pyhä kiivaus. Jo monta sataa vuotta ennen Jeesuksen syntymää Jesaja ennusti, että Jeesus tulee syntymään, että tulee poika, jonka nimenä on kaikki nämä ihmeelliset asiat, jotka toteutuu ihan täysin Jeesuksessa. Ja kansa, joka pimeydessä vaeltaa, näkee suuren valon. Valon teema kulkee oikeasti Raamatussa ihan sieltä alkujakeista alkaen, ihan sinne Johanneksen ilmestykseen asti. Ja mä sanoisin, että se kertoo kyllä hyvin vahvasti siitä suunnitelmasta, mikä Jumalalla oli tälle maailmalle. Se tuoda valo tänne. Ihan alusta alkaen se suunnitelma on jo ollut ja se kulkee eteenpäin. Aina on ollut ihmisellä mahdollisuus valita valon ja pimeyden välillä. Ja Jumala on aina tarjonnut sitä valon puolta. Valita pelastus, valita se elämä. Psalmi 36, jakeet 6-10 sanoo näin. Herra, sinun armosi on avara kuin taivas, pilviin ulottuu sinun totuutesi. Vanhurskautesi on vuoria korkeampi ja oikeutesi kuin syvyyksien syvyys. Ihmistä ja eläintä sinä autat, Herra. Ihmeellinen on sinun armosi, Jumala. Sinun siipiesi suojaan rientävät ihmislapset. Sinä ruokit heidät talosi runsain antimin ja annat heidän juoda ilosi virrasta. Sinun luonasi on elämän lähde. Sinun valostasi me saamme valon. Tämä valon teema kulkee tosiaan ihan läpi Raamatun. Mä katsoin vähän niitä paikkoja ja niitä tuntuu olevan ihan valtavasti. Ja kaikissa niissä näkyy se, että valoa verrataan aina siihen Jumalaan ja Jumalan hyvyyteen, Jumalan pelastukseen. Siihen, mitä Jumalalla on ihmiselle antaa. Toisessa Samuelin kirjassa 22. luku ja 29. jae kirjoitetaan näin. Sinä, Herra, olet lamppuni. Sinä tuot pimeyteeni valon. Ja psalmi 56 ja 14 sanoo. Sinä pelastit minut kuolemasta, et antanut jalkani astua harhaan. Minä saan vaeltaa Jumalan edessä, siellä missä on elämä ja valo. Ja nämä paikat kertoo vanhan testamentin puolelta jo, että se suunnitelma oli olemassa. Jumala on aina ollut sama. Sama suunnitelma on ollut koko ajan. Ja sitten alkaa Jesajasta tulla nämä ennustukset. Jesaja 60. luku ja sieltä alusta. Nouse, loista kirkkaana Jerusalem, sillä sinun valosi saapuu ja Herran kirkkaus koittaa sinun yllesi. Katso, pimeys peittää maan. Yön synkkyys kansat, mutta sinun taivaallesi kohoaa aamun koi, Herran kirkkaus hohtaa sinun ylläsi. Niin kansat tulevat sinun valosi luo ja kuninkaat sinun aamun koittoosi. Ja tämä on semmoinen oikein niin kuin vahva semmoinen ennustus myöskin siitä, mitä se on, kun Jeesus tuli maailmaan, mitä tuli tapahtumaan. Ja Johanneksen evankeliumissa, joka myöskin kertoo omalla tavallaan jouluevankeliumin siinä ensimmäisessä luvussa, niin siinä 9. jae sanoo, todellinen valo, joka valaisee jokaisen ihmisen, oli tulossa maailmaan. Ennustukset alkoi täyttyä. Ja Luukkaan 2. kertoo sen jouluevankeliumin, kun Jeesus syntyi maan päälle. Hyvin semmoisissa karuissa olosuhteissa ja kovin vaatimattomasti, vaikka oli taivaan kuningas. Ja siitä lähti se pelastuskertomus etenemään sillä tavalla, kuin Jumala halusi. Johannes 8 ja 12.
Jeesus puhui taas kansalle ja sanoi, minä olen maailman valo. Se, joka seuraa minua, ei kulje pimeässä, vaan hänellä on elämän valo. Taas nämä samat sanat ja sama idea siinä edelleen. Se suunnitelma oli menossa eteenpäin. No mitä se tarkoittaa, että on elämän valo? Valo, voidaan ajatella, että se kertoo siitä, että pimeys, paha, paholainen on kukistettu. Ja sinut on nostettu sieltä pimeydestä valon puolelle. Se kertoo siitä, että sun syntisi annetaan anteeksi. Ja sä oot täyden anteeksannon. Sä oot nimityksen Jumalan lapseksi, jolloin Jumala antaa myöskin oman henkensä sinun asumaan. Ja sen hengen kautta sä alat loistaa sitä samaa valoa, sitä Jumalan kirkkautta eteenpäin. Ja sen henkensä kautta hän ohjaa meitä täällä elämässä eteenpäin. Ja kaikki kulminoitu siihen, että Jeesus kerran, kun tuli tänne maan päälle, ei hän tullut tänne vaan elämään loistelijan elämän ja sitten häipymään pois, vaan hän tuli ottamaan kaikki sun pahat teot, kaikki sun tekemät vääryydet, kaikki sun tekemän synnin, kaikki sun eron Jumalasta. Hän otti ne omille harteilleen, omaan itseensä ja kärsi sun tähden sen rangaistuksen ja hänet naulittiin ristiin. Ristillä hän kuoli ja sovitti kaikki sun synnit. Joka ikisen, kaiken sen vääryyden, mitä sä oot tehnyt koskaan, ajatellut koskaan. Kaikki se, mikä sinussa on sitä häijyyttä ja pahuutta ja missä kaikissa on. Ja eikä tehtävä loppunut vielä siihenkään. Hän nousi kuolleista ja se kertoo meille sen, että hän kukisti myöskin kuoleman sillä teollaan. Ja kuoleman jälkeen hän antoi sen tehtäväksi meille jokaiselle. Viekää tätä ilosanomaa eteenpäin. Synnit saa anteeksi. Anteeksianto on olemassa. Jumala rakastaa ja haluaa meidät jokaisen lähelleen. Haluaa tuoda meidät valoon. Toisessa Timoteuksen kirjeessä, ensimmäisessä luvussa, ja sieltä alkaa. Hän on meidät pelastanut. Ja kutsunut pyhällä kutsullaan, ei meidän tekojemme perusteella, vaan oman päätöksensä ja armonsa mukaisesti, jonka hän jo ennen aikojen alkua soi meille antamalla meille Kristuksen Jeesuksen, ja joka nyt on tullut julki, kun meidän vapahtajamme Kristus Jeesus on ilmestynyt. Hän on kukistanut kuoleman ja tuonut valoon elämän ja katoamattomuuden lähettämällä maailmaan evankeliumia. Toinen korinttilaiskirja 4. luku ja 6. jae sanoo näin. Tulkoon pimeyteen valo. Jumala, joka sanoi, tulkoon pimeyteen valo, valaisi itse meidän sydämemme. Näin Jumalan kirkkaus, joka säteilee Kristuksen kasvoilta, opitaan tuntemaan ja se levittää valoa. Musta tämä on niin kauniisti sanottu, että se lähtee siitä niin automaattisesti, kun Jumala saa valaista meidät. Kun Kristuksen valo pääsee meihin, niin se alkaa valaista ja se muuttaa meitä. Efesolaiskirjassa 5. luku 8. ja 9. jae. Ennen tekin olitte pimeyttä, mutta nyt te loistatte Herran valoa. Eläkää valon lapsina. Valo kasvattaa hyvyyden, oikeuden ja totuuden hedelmiä. Täällä maan päällä meillä tulee tästä valosta huolimatta olemaan kaiken näköisiä vaikeita aikoja, niin kuin meillä on nyt tämä koronatilanne. Mutta se valo, joka on sinussa, meissä kaikissa, niin se pitää meidät lähellä Jumalaa ja se pitää meidät turvassa. Se pitää meidät siinä rakkaudessa kiinni, joka Jumala on. Ja tapahtuko mitä tahansa meidän ympärillä, niin me voidaan olla turvassa Jumalan kanssa. Koska vaikka meidät kohtaisi kuolema, niin eihän se meille ole muuta kuin voitto, kun meillä on iankaikkinen elämä odottamassa Jumalan kanssa. Kun meissä on tämä valo, me voidaan itsekin valaista maailmaa. Viedä eteenpäin sitä ilosanomaa, minkä Jeesus antoi meille tehtäväksi. Ja kun valo loistaa, ei tarvitse pelätä. Ei tarvitse pelätä enää pimeää. Kun sä oot Jumalan omana, ei pahuus pysty sinuun.
sinut on merkitty Jeesuksen verellä, eikä muuta merkkiä voi sinun laittaa. Ilmestyskirjassa kerrotaan vielä, mitä tulee olemaan, kun me päästään voittajina perille. 22. luku ja alkaen 3. jae. Mikään ei enää ole kirouksen kahleissa. Kaupungissa on Jumalan ja Karitsan valtaistuin ja kaikki palvelevat Jumalaa. He saavat nähdä hänen kasvonsa ja heidän otsassaan on hänen nimensä. Yötä ei enää ole, eivätkä he tarvitse lampun tai auringon valoa, sillä Herra Jumala on heidän valonsa. He hallitsevat kuninkaina aina ja ikuisesti. Rukoillaan. Rakas taivaallinen Isä, kiitos sun suunnitelmasta tuoda valo maailmaan. Kiitos siitä, että sä tahdot tänäänkin muistuttaa meitä siitä, että sun valo voittaa pimeyden aina. Ja sun valossa, jos me kuljetaan, niin me ollaan matkalla sinne ikuisesti olemaan sun kanssa. Kiitos siitä, että sun pelastussuunnitelmaan kuuluu Jeesuksen kuoleminen ja hänen ristillä suorittama sovitustyö meidän tähden, meidän pahuuden tähden, meidän pimeyden tähden. Kiitos siitä, että uskomalla sinuun me saadaan meidän synnit anteeksi ja me päästään valon puolelle. Ja me voidaan sen jälkeen itsekin loistaa kirkkautta, sitä sun kirkkautta, joka on suurempi kuin mikään tässä maailmassa. Kiitos siitä, että sä johdatat meidät tänäkin vuonna jouluun muistelemaan sitä, kun sä tulit tänne maan päälle ja toit sen valon tullessasi. Ja sitä juhlaa me saadaan viettää ja muistaa se, että sä Jeesus tulit meidän tähden elämään täällä maan päällä, jotta sä voisit kuolla meidän tähden, jotta me saataisiin elää ikuisesti sun kanssa. Kiitos Jeesus siitä, että sä tulit maailmaan. Ja kiitos siitä, että sä teit niin ihmeellisen työn ristillä. Ja sä haluat meidät omaksesi rakkaudesta meihin. Me halutaan tänään oikein todeta, että me halutaan olla sun omina. Ja me halutaan kantaa sitä valoa, jonka sä annat. Aamen.
Hyvää ja siunattua joulua. Annetaan ilosanoman levitä.